No niin, morjesta kaikille. Se on Maketsi jälleen kerran uuden videon merkeissä. Tällä kertaa mä ajattelin tehdä videon siitä, että mä kerron kolme parasta herkkua. Eli siis, mitkä on parhaita herkkuja meikäläisen mielestä. Tilaa kanava, tykkää videosta ja kavereille. Mut siinä saa ehkä tärkeimmät alkusanat ja aloittaa. Numero yksi herkuista mulla on sipsit. Numero kaksi herkuissa kakut. Erilaiset kakut. Esimerkiksi Pirkan prinsessakakku tai mudcake on mun lämppareissa. Ja hyvänä kolmosena listalle tulee, no en mä oikeastaan laske herkuiksi energiaa meidän limppareita, joten mä laittaisin herkuissa tähän kohtaan karkit. Joo, karkit kolmanneksi. Kerro, mitkä on sun lempiherkkuja tuolla kommenteissa ja nähdään ensi videossa.